suljet silmäs vai, ettet hädän eteen joutuis kasvokkain. Mies väsyneenä rajan yli astelee, rikki kuluneissa kengissä märkä lumi kesävaatteet kastelee. On silti toivon liekki yhä hengissä. Mies vainoava vihollista pakenee. Hän elää riipivässä pelossa. Lumisade epätoivon lailla sakenee. Onko oma perhe vielä elossa? Sitä miettimään mies jää yksinään. Sitä miettimään jää yksinään. Kysyn, rakennatko sillan vai myrkytätkö maan, jotta uusi vilja ei voi alkaa kasvamaan. Kysyn, ojennatko käden vai suljet silmäs vai, ettet hädän eteen joutuis kasvokkain. Mies hiljaa takin hihan nyhkäisee. Vastaan tulijoiden joukosta kylmä viima miehen läpi pyyhkäisee. Hän pyrkii pakoon ahdistuksen laukasta. Me toisistamme syyllisiä haetaan. On ajattelu yksinkertaista. Miksi ihmisiä eri luokkiin jaetaan? Onko kohtelumme tasavertaista? Sitä miettimään mä jään yksinään, sitä miettimään jään yksinään. Kysyn, rakennatko sillan vai myrkytätkö maan, ettei uusi vilja voisi alkaa kasvamaan. Kysyn, ojennatko käden vai suljet silmäs vai, ettet hädän eteen joutuis kasvokkaan. Kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksina. Heille on annettu järki ja oma tunto, ja heidän on toimittava toisiaan kohtaan veljeyden hengessä. Kysyn, rakennatko sillan vai myrkytätkö maan, jotta uusi vilja ei voi. Kysyn, ojennatko käden vai suljet silmäs vai, ettet hädän eteen joutuis kasvokkain. Ettet hädän eteen joutuis kasvokkain.
Et hädän eteen joutu.